Alamaailma-trilogia kertoo idän ja lännen välillä tapahtuvasta huumekaupasta. Tarinat ovat fiktiivisiä, mutta aihepiiri on pelottavan todellinen. Nyt on ohjaaja Minna Virtasen vuoro kertoa siitä, miten tehdään uskottavaa rikosdraamaa. Pelkää, että kaikki mitä sanot nyt, se menee näiden seinien ulkopuolelle. Sä voit luottaa. Ja kaikki pysyy nyt tässä. Mihin sut pakotettiin? Tässä on 12 osaa kaiken kaikkiaan. Siinä on 3 eri tarinaa, 2 eri ohjaajaa, 2 eri kuvaajaa, tuotantoryhmää lähes 100 näyttelijöitä, yli 100 ja kuvauspaikkoja 1000. Jo se prosessin käynnistäminen ja suunnittelu, niin siihen ennen kuin me päästään kuvauksiin ja sulla on käsikirjoitukset ja kaikki kuvauspaikat ja kaikki tällaiset olemassa, niin siihen menee niin kuin jo 2-3 vuotta. Kuvaukset kesti sitten niin reilun 1,5 vuotta. Osa oli Pietarissa, osa Tukholmassa, osa Helsingissä ja näyttelijät tuli myös 5 eri maasta. Kaikki ulkokuvat me kuvattiin niin Sörnäisten vankilassa tai sisäpihakuvat ja sitten lavastettiin se vankila sinänsä niin tähän Länsisatamaan. Samoin me tehtiin paljon Pietari- ja Tukholma-kuvauksista. Me kuvattiin tavallaan, me painotettiin, että me kuvataan kaikki ulkokuvat Pietarissa ja Tukholmassa. Ja kaikki sisäkuvat me lavastettiin sitten tänne Helsinkiin, tähän Länsisatamaan. Ja tuotiin näyttelijät sitten näistä maista tänne. Teidän pitää tietää aika paljon rikoksista, että te voitte tehdä tällaista kansainvälistä rikosdraamaa, että kun puhutaan näinkin isoista asioista kuin huumekauppa ja rahanpesu. Niin miten se taustatus eteni? No, meillä on itse asiassa nyt jo mukana niin kuin käsikirjoittajat, jolla on jo paljon taustaa olemassa. Pekka Lehtosaari, joka on ollut myös Kylmäveristi sinun mukana. Ja Marko Leino, joka on tehnyt paljon erilaista rikosdraamaa. Ja mä oon itse Kylmäveristi sinun ajoilta ollut hyvin paljon poliisien kanssa yhteydessä. Joten tavallaan sellainen niin kuin poliisin, miten ne tekee käytännössä, niin se on meille jo tuttua. Et tässä me jouduttiin enemmänkin perehtymään nyt tuohon tuollaiseen kansainväliseen niin kuin ammattirikollisuuteen ja miten se niin kuin lonkeroituu, miten se toimii. Et hauska esimerkki siinä tuli se, että me oltiin menossa KRP:hen juttelemaan tavallaan, miten tämä rahanpesuasia toimii. Ja mä laitoin sinne sitten ystävällisen mailin. Ja niin sieltä tuli takaisin, että autamme teitä, jos te ette ole niin kuin tekemässä rikollista työtä, että käytätte tietoa hyväksenne ja olette itse pesemässä rahaa. Sitten kun ne vakuuttivat, että meillä on tällainen filmiyhtiö, niin sitten me saatiin audienssia, saatiin tietoa rahanpesusta. Ei pelkästään poliisien kanssa ole juteltu, mutta myös ammattirikollisten kanssa. On yksi tapaus, mihin varsinkin tässä ensimmäisessä tarinassa vanki on viittauksia, niin silloin mä olin vankilassa tapaamassa tällaista kaveria. Et mä olin kauhean yllättynyt, miten tavallaan lämmin persoona tämä henkilö oli. Ja hänessä ei ollut mitään semmoista kovaksi keitettyä, eikä mitään sellaista, mikä meidän mielestä kliseistä sellaisen ammattirikolliseen persoonaan kuuluvaa piirrettä, niin siitä ei ollut mitään näkyvissäkään. Ja siksi minua kiinnostaa sellainen niin kuin inhimillinen puoli niin kuin näissä kaikissa henkilöissä. Mun mielestä on ihan sama, mitä nämä henkilöt tekee. On vaan se, että minkälainen persoona on ja miten ne haluaa ihmisiä. Minkä takia meidän piti tavata täällä ja tähän aikaan? Mitä tämä nyt oikein meinaa? Sitä, että kaikki se, mitä sä tuut seuraavien tuntien aikana kuulemaan, jää vaan sun omaan tietoon. Tavallaan mielenkiintoista on tuossa maailmassa on se, että kun ne ihmiset on ihan samanlaisia kuin ketkä tahansa. Siis ihan normaali perhe, niin siellä ne vie lapset kouluun, leikkitarhaa, käy City Marketissa ruoka-ostoksilla. Ne ei ole sellaista, että mikä erottaa semmoisen ammattirikollisen ja tavallisen rikollisen tai tavallisen ihmisen. Et se on tietysti kiinnostavaa, että miksi jotkut ihmiset sitten ajautuu tolle polulle. No siihen on paljon syitä. Meidän tarinoissa on aika paljon myös sattumaa mukana pelissä. Nämähän on itsenäisiä tarinoita, että nämä ei ole, tämä ei ole jatkuva juoninen, tämä 12-osainen sarja. Mutta tavallaan, jos sä katsot ne kaikki 3 tarinaa, niin ne antaa sellaisen yhden ison kuvan tästä niin kuin idän ja lännen välissä tapahtuvasta huumekaupasta ja rahanpesusta. Te tähtäätte kansainvälisille markkinoille tämän sarjan kanssa, niin mitä se toi
niin kuin tullessaan, mitä piti ottaa tekemisessä huomioon? Meillä vaikeuttaa niin kuin tätä kansainvälistä tekemistä on se, että meillä on hirveän pienet budjetit, että tavallaan se, että miten me yritetään tehdä mahdollisimman hyvän näköistä, mahdollisimman hyvin toimivaa draamaa niin kuin niillä hirveän niukoilla resursseilla, mitkä meillä on. Se on meidän suurin haaste. Get down! Kuvausaika on niin kuin 100-prosenttisen maksimoitu. Että siellä ei ole yhtään sekuntiakaan niin kuin ylimääräistä. Ja se on tehnyt itse asiassa sen, että meillä on kuvausryhmät älyttömän hyvin niin organisoituneet. Et me pystytään tekemään täällä niin kuin pienellä niin kuin hyvin. Onko koskaan käynyt niin, että ajan puutteen vuoksi esimerkiksi joudutaan muuttaa käsikirjoitusta, että tehdäänkin tämä nyt näin? On. Sitä tapahtuu paljon. Et se, mitä me ollaan suunniteltu kuvata, niin me ei pystytä tekemään sitä ihan kokonaisuudessaan, koska meillä ei vaan kerta kaikkiaan ole aikaa siihen. Out! Niin sunhan olisi helppoa nyt ohjaajana vaihtaa alaa. Et sulla, jos sä haluaisit vaihtaa rikospuolelle, niin sulla on aikamoinen tietotaito sit jo. Mut se ei kuule yksin riitä. Se ei yksin riitä. Niin pitäisi olla sit halu myös tehdä ja varmaan kontaktit. Pitäisi olla halu ja kontaktit ja se, että sä tiedät niistä asioista paljon, niin se ei yksin riitä. On paljon surkeita esimerkkejä, jotka on juuri tähän perustuen ajatelleet, että mikä on sen helpompaa kuin kääntää miljoona tai pestä se tai kidnapata joku, mutta ei se mene niin.